Joo. Tässähän viikonloppu laamantaita ja Kylpylän hotelli kunnon paikka. Tänne mennään päivästä. Tämähän on se paikka, missä minä juoksin sen 12 tuntia sitten. Mutta täällä ollaan sitten hotellihuoneessa yö ja näin ja lapset uimassa kääpi ja tämmöstä hommaa, kun lähdetään kunnon paikkaan sisälle. Joo, täällä on kunnon paikassa niin perhehuone. Tämä on kaksiosainen huone. Täällä on sitten jatku, että tänne sopii sitten isompikin porukka. No niin. Ettäpä lähtökö lapset uimaan. Uimaan ja... Niin kun sä laitat sen... Ei kun sä laitat sen kortin sinne. Uimahomma. No niin, nyt on täällä uimahomma. Uimahommi lähettä. Tiellä se meikäläinen juoksu on sitten. Siellä on juoksumatot, niin huomenna aamuna minä tulen juoksemaan matolle, niin 3 tunnin lenki. Sunnuntain pitkä lenkki, niin juostaan sillä matolla. Siellä on lastenallas. Lastenallas ja kohta lähettää sitten niin romanttisen maailman, kun se lähettää romanttisen kylyyn. Mutta nyt kun on lapset ja pikkulapset joutuu ottamaan mukkan kanssa, niin romanttisen kylyyn joutuu. Mutta eihän se haittaa mitään. Joo. No niin. Romanttinen kylyyn. Lasten kanssa. Kippis. Kippis. Lähet. Lisiikin tulee. Äiti rupeaa kohta juomaan vähän. Sinä painisit valot kiinni. Kuinka ihana valo. Ole hyvä. No nyt lähti porreet. Tuli porreet. Tämä on sillä hyvä paikka. Minäpäs laitaisin. Kato, kun tuossa on ihan penki. Istutko penkille? Kato, siellä se on juoma. No niin. Nyt ollaan romanttisen kylmyssä. Musiikit ja kaikki kuuluu. Lasten kanssa romanttisen kylmyys. Joo, tämä on vähän tämmönen mini-loma. Mini-kylpyläloma ja lapset ja vaimo jää vielä uimaan. Tämän jälkeen sitten vähän syömähommia ja näin. Sehän on niinku Kallaveen rannalla tämä kunnon paikka. Hemmottelua harmonissa. Tuohan meillä oli tuo romanttinen kylpy. Tässähän vaikka mitä hieronnat karvojen poisto. No, sitä ei kehto kyllä ottaa. Sitten pitää tuossa kohta lähteä syömähommiin. Syömähommiin ravintolaan. Tuommoisen otin grillattua kotimaista härän sisäfileet. Pihlejä marja punaviini kastiketta. Grillattua edviiniä ja karamellisoitua porkkana. Paistettua pekonia ja pikkusipuli. Peruna fondant. Semmonen annos. Syyshärkää kahdelle. Härkä ruukku. Joo, nyt on syöty härkkää ja oli hyvät pöperit oikein 5/5 pöperit ja valaistus oli huono, vaan tuolla ravintolassa niin ei oikein saanut kuvattua annosta, minkä näköinen se oli, kun ei ollut vallo, mutta hyvää oli ainakin.
Joo, sehän on aamupalan aika. Aamusta kävin tuosta pari tuntia juoksemassa ja matolla. Ja... No niin, aamupalat. Löytyy jukurtteja, marjoja, hilloja, muroja, keksejä, hedelmiä. Leikkeleitä. Nakkeja. Lihapullia, pekonia, munia. Marjoja ja jukurttia ja kananmunaa, kinkkua. Kuva leipää, mehua, appelsiinimehua ja siellä on keksiä ja pekonia on siellä. Keksiä ja nakkeja ja pekonia. Pojilla hyvät aamupalat. Joo, nyt on aamupalaa syöty ja sitten pitäisi käydä poikin kanssa pelaamassa vielä nerfipeliä. Mikä se on se nerfi, missä ammuttaa niillä semmoisella pyssyllä, mistä lentää niitä panoksia, niin semmoista lähettää vielä. Tiellä on se nerfihomma ja kunnon paikassa ja tuota kaikkea tuommoista touhumista, niin... Nerfiä! Tiellä on nyt tätä aluetta sitten, niin... Tiellä on nimittäin tätä aluetta, missä pystytään juoksemaan, niin vaikka kuinka paljon. Missä ne pojat on? Otetaan poikia, kun ne tulee hiippiin. No niin, nyt vaihtuu sitten laaserisodas. Nerfiä tuossa juostiin vähän ja... Nyt on sitten laasersodan aika. Näissähän on ihan punapistetähtäimet on. Näkyy tuo... Kiikarin läpi punapistetähtä. Ja sehän kun osuman suapi, niin tosiaan ruppee... piippailemaan sitten. Hey!
Osuu.
juokse äkkiä. No niin, eli 69 tappoa saa ja pojat saa 34. Kyllä sinä hiki tuli. Ihan niin kuin olisi tuota pitemmällä lenkillä ollut. Että. Katsottapa tulee valon kohdalla. Valossa näkkikö? Näkkikö on vähän hiessä nuoma. Tämä on hyvä peli tämä. Lasersota varsinkin sitten kun on tämmönen pitkä ja sokkelonen rata. Tuossa lopussa veettiin sitten ihan pimmessä, että tuota myöhän aika valossa kuvattiin, mutta lopussa oli tuo rata semmonen pimmeä, sitten tuli sinne savua ja tämmöstä, niin sitten on helpompi mennä piiloon, kämpätä tulla aina. Juoskepa nyt siitä. Juokse siitä läpi nyt. Ei tule mitään. Semmonen on juoksurataakin lapsille. Siihen passoo vielä niin sotimisen jälkeen pikku uimiset ja sittenpä se alkaa olla minilomaa polukassa. Mutta tuosta lasersohasta pitää kyllä vielä sanoa, että kannattaa kyllä tuota koettaa, missä on mahdollista, niin mennään ihan reenistä. Reenistä kun sinä juosta, kun tuossakin on monta sattoa 14 liikkumatilloja. Ei sitten, että sitä kun päästä piehän ravauttaa, niin näin. Niin. Ja sitten kun siinä on erilaisia pelimuotoja, capture the flag. Ja pitää käydä joku sitä toisen piästä hakemassa se lippu, niin ihan niin kuin näissä oikeissa kodeissa ja näissäkin. Niin samanlaisia pelimuotoja pystyy tekemään kuin enemmän porukkata. Mutta ei mitään. Lopetellaan tällä kunnon paikasta tähän ja ei muuta kuin se on 5/5 ja näihin kuvia tulee.